Tällä kertaa me puhutaan traumoista, traumaterapiasta, selviytymisestä, vaikeista elämänkokemuksista, kriiseistä ja erityisesti siitä, mitä tällä ratkaisukeskeisellä terapialla on tähän kokonaisuuteen annettavana. Kun ratkaisukeskeistä terapiaa ajattelee, niin ihmiset joskus miettii, että miten tämä nyt ylipäätänsä sopii tähän koko vaikeisiin elämänkokemusteemaan, koska ratkaisukeskeinen terapiahan on tulevaisuussuuntautunutta. Mehän kysytään ihmisiltä, miten se toivoisi tulevaisuudessa, huomenna, vuoden kuluttua, puolen vuoden kuluttua. Me niin kuin rakennetaan ihmisten kanssa ikään kuin parempaa tulevaisuutta. Eikä olla menneisyyssuuntautuneita, niin kuin jossakin toisessa terapian muodossa usein suuntaudutaan, lähdetään sinne menneisyyteen, minkälainen elämä sulla on ollut, minkälainen lapsuus sulla on ollut, minkälainen äitisuudes sulla on ollut, mitä ikäviä kokemuksia sun elämässä. Nyt ratkaisukeskeisyys onkin niin kuin tuonne tulevaisuuteen menevä. Niin miten tämmöinen nyt ylipäätänsä sopii tähän ideaan siitä, että ihmiset ehkä haluaa käsitellä vaikeita elämänkokemuksia. Toinen asia, mikä liittyy ratkaisukeskeiseen terapiaan, on, että tässä menetelmässä ei ole sitä olettamusta, että meidän ongelmat välttämättä johtuisi meidän vaikeista elämänkokemuksista. Länsimaisessa psykologiassa laitetaan hirveän helposti yhteen. Nyt kun sulla on tämmöisiä vaikeuksia, varmaan ne nyt liittyy jollakin tavalla siihen, mitä sä oot joutunut kokemaan. Sua on kiusattu, sä oot menettänyt, sulla on ollut sitä vaikeutta. Ihminen melkein länsimaissa jotenkin automaattisesti yhdistää sen, mitä hän on tänä päivänä hankaluutta siihen, mitä hänellä on ollut menneisyydessä. Tätä ei ole, tätä ajatusta ratkaisukeskeisessä työskentelyssä. Me ei lähetä siitä liikkeelle, että sun ongelmat välttämättä johtuisi sun menneisyydestä. Voi olla, että johtuu, ei tämä ole mikään väittelyn asia. Tämä on vaan enemmän, että me ei tehdä sitä olettamusta. Ja kun me ei tehdä sitä olettamusta, niin me voidaan hyvin lähteä rakentamaan tulevaisuutta ilman, että meidän täytyy ajatella, että tuo menneisyys täytyy käsitellä. Ratkaisukeskeinen terapia on vähän erilaista. Se ei ole semmoista menneisyyspainotteista, eikä sellaista, että se täytyy jotenkin selvittää se tausta, jotta me voitaisiin mennä eteenpäin. No, mutta ihmiset joka tapauksessa, kun ne tulee terapeutille tai valmentajille tai coacheille tai minne ne tulee, niin kyllä ne nyt kuitenkin kertoo niistä elämänkokemuksista. Ja ei semmoista terapiaa ole olemassakaan, missä ihmiset ei puhuisi tuoreista vaikeista elämänkokemuksista. On tullut avioeroja, on menetetty lähiomaisia, on menetetty työpaikka, on tullut sairauksia, tuoreita traumaattisia elämänkokemuksia. On menneisyyden, jotain voi olla rikoksen uhriksi joutumista, joillakin on seksuaalista hyväksikäyttöä, kiusaaminen on semmoinen, mikä ihmisille tulee nykyään mieleen, kun siitä niin paljon puhutaan. Niin ihmisten puhuu niistä, vaikka olisi kuinka ratkaisukeskeinen, eikä enää ratkaisukeskeinen terapeutti voi sanoa, älä mulle noita puhu, mä olen ratkaisukeskeinen terapeutti. No ei tietenkään, mehän kuunnellaan hyvinkin. Ja me ollaan opiskeltu sitä kuuntelemista. Meillä on oppikirjoissa lukuja, jotka käsittelee teemaa selviytymiskysymykset. Se selviytymiskysymykset on se ratkaisukeskeisen terapian vastaus tähän trauma-asiaan. Voidaan sanoa, että ratkaisukeskeisellä terapeutilla on eräänlainen korva, tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa selviytymiskorva. Ja kun ihmiset kertoo jostain vaikeista elämänkokemuksista, niin sä kuuntelet tällä selviytymiskorvalla. Tällä meidän Insu Kim Bergillä
Hänellä oli erityisen hyvä selviytymiskorva. Nämä on aivan ihastuttavia jotkut semmoiset audio- ja videoäänitykset, missä me nähdään, miten Insu kuunteli ihmisiä, jotka kertoi hänelle vaikeista kokemuksista. Se oli jotenkin suorastaan hämmentävää, miten pelkästään kuuntelemalla sitä toisen selviytymistarinaa, sulla on se traumatarina ja selviytymistarina tavallaan vierekkäin. Ja sä voit kuunnella sitä traumatarinaa, sitä kauheutta ja hirveyttä ja tuskaa ja ahdistusta ja kaikki. Mutta samanaikaisesti siinä on se selviytymistarina ja sä voit kuunnella sitäkin tarinaa. Ja kumpaa tarinaa sä kuuntelet, niin se tarina tavallaan niin kuin kasvaa ja saa enemmän, voisiko sanoa, ihmisen tietoisuudessa niin kuin tilaa. Ja nyt me ollaan niin kuin puhumassa siitä, että miten tämä ratkaisukeskeisyys liittyy näihin vaikeisiin kokemuksiin. Mulla on ollut tapana usein kertoa yhtä tarinaa, ja miksi mä vois kertoa sen nyt tässäkin, joku on ehkä kuullutkin. Mä oon kertonut semmoista omasta tyttärestäni, hän oli 4-vuotias tai jotain sellaista, ja hän istui mun sylissä, ja me oltiin ystävättäreni Tiinan luona. Hän on psykologi Tiina, ja hänen poikansakin oli vielä siinä pikkukeittiössä, istuttiin tiiviisti, ja poika oli ehkä 8 vuotta, mun tyttö 4, ja istui mun sylissä, ja mulla oli sellainen kuuma teekuppi siinä, istutti, ja sitten heilahtiks hän vai minä jonkun virheen tein, mutta joka tapauksessa se kuuma tee niin kuin meni suoraan mun tyttären päähän. Ja hän alkoi huutaa, mutta Tiina oli niin reipas, se nappasi sen mun tytön siitä mun sylistä ja sitten se meni suoraan kylppäriin sen kanssa ja kylmää vettä pani suoraan suihkulla päähän. Ja tyttö oli siellä alta tuossa ammeessa ja kylmä vesi huusi ja minä siinä hämmästyneenä ja pikkuhiljaa menin sinne kylppäriin ja sitten mitä täällä tapahtuu ja sitten se jo otti sen suihkun pois ja antoi sen tytön mulle ja mä sitten riisuin siian ja laitoin pyyhkeen ympärille ja no kohta me istuttiin siellä keittiössä uudestaan sitten ja tyttö nyyhkittää mun sylissä vielä siinä ja sitten Tiina sanoo Siialle, että mä näin, kun sä laitoit niin nopeasti sun kädet tohon sun pään päälle. Sä suojasit itseäsi ja sä niinku estit sen ja se oli miten hienosti sä osasit sillä tavalla suojata itseäsi, mä muistan sana tarkasti. Ja mä niinku oli huomioitani, että Siia niinku toinen puoli vielä nyyhkytti ja toinen vähän niinku alkoi hymyillä, kun hän sai positiivista palautetta, että hän osasi niinku suojata itseään. Ja sitten Tiina katsoi vielä mua siinä ja sitten sanoi, ja sä kauhean hyvin sä niin kuin rauhoitit ja osasit käsitellä ja upeasti niin kuin hoisit. Ja sitten mä olin, että minä sain tässä positiivista palautetta, vaikka mä olin niin kuin se hölmöläinen, joka olisi pitänyt tajuta itse, että se kylmä vesijuttu. Ja sitten mä tajusin, että tämä jää hölmöä, että munhan sitä pitäisi kehua sitä Tiinaa. Niin sitten mä olin, niin, mutta hei, sähän on fiksusti. En mä sanonut, sä oot vaan psykologi, mutta mä tarkoitan, että hänhän on niin psykologi ja mä oon lääkäri, mun olisi pitänyt niin tajuta, mutta hän osasi fiksusti, kato se kylmä vesihän on ihan oikein, sitähän pitää laittaa, jos meinaa tulla palovammoja. Ja sitten mä huomasin, että se hänen poikansa, niin se oli sitten vähän niin kuin se. Kaikkia muita täällä kehutaan, mutta kukaan ei sano mulle mitään hyvää. Äiti kato oli silmät niskassa. Niin sitten se osasi vielä se äiti huomata sen pojan ilmeen siinä jotenkin ja sitten se sanoi, joo ja siinä kato, sulla oli jalat pöydällä ja sä otit jalat vekeä siitä pöydät äkkiä, niin me päästiin sinne kylppäriin kovaa juoksemaan. Niin sitten hänkin oli niin kuin tyytyväinen. Mä oon tykännyt kertoa tätä tarinaa sen takia, että sitten kun me mentiin kotiin sen Siian kanssa siitä, mä en muista miten me saatiin vaatteet päälle vai lainattiinko me joku pyöt tai mitä, mutta joka tapauksessa sitten me ollaan menossa kotiin, niin sitten hän on niin kuin, äiti, arvaa mitä tapahtuu, mulle tuli kuumaa vettä päähän. Se on niin kuin ihan, tiedätkö, ylpeä siitä. Ja tässä tarinassa, vaikka tämä nyt ei ollut mikään maailman isoin trauma, mutta siinä niin kuin
on metaforisesti tai allegorisesti tämä ajatus siitä, että ihmiset kokee kaikki kurjia asioita elämässä. Amerikkalaiset sanoo niin hyvin, shit happens. Suomaksi ei kai voi sanoa paska tapahtuu, mutta niin kuin shit happens, kurjia juttuja tapahtuu ja sille me ei voida mitään ja kaikille sattuu kaikenlaista. Ja sitten se suhtautuminen, vanha filosofinen viisaus, jota on niin kuin joka paikassa uudestaan jauhettu, se on tämä, että ei meitä se niin kuin vaivaa, mitä meille tapahtuu, vaan se, mitä me ajatellaan, siis suomeksi sanottu, miten me suhtaudutaan siihen, mitä meille tapahtuu, se on se juttu. Että ihminen voi suhtautua kaikenlaisiin asioihin miljoonalla eri tavalla. Ja jos oppisi suhtautumaan niin kuin, kiitos Tiinan neuvokkuuden tai ratkaisukeskeisyyden, niin hän osasi jotenkin auttaa Siia ja minuakin suhtautumaan tähän koko tapahtumaan eräänlaisena, no ei nyt ihan sankaritekona, mutta selviytymistarinana. Ja jos ihminen voisi ajatella sitä omaa kurjaa tapahtumaa enemmän niin kuin selviytymistarinana kuin vammautumistarinana tai traumatarinana, narratiivi, meillähän on tämmöinen niin kuin traumanarratiivi, että sinä olet kokenut jotain kamalaa ja nyt se on vammauttanut sinua, se on sinun kehossasi, se on joka paikassa solussa, se on siellä ja se ei tule pois sieltä ilman pitkiä terapioita. Se on niin kuin sellainen narratiivi. Meillä on toinen narratiivi, joka kertoo siitä, että ihminen on mieletön selviytymisolento, jolla on fantastinen kyky. Ja jos me tätä niin kuin nostetaan sillä korvalla, millä me kuunnellaan, niin me voidaan auttaa tätä selviytymisprosessia. No ehkä tässä on se perusidea. Ja nyt sitten, kun me lähdetään miettimään, että no mitä ne on ne ratkaisukeskeiset selviytymistä tukevat kysymykset, millä tavalla me kuunnellaan ja kommentoidaan ja osoitetaan mielenkiintoa, niin ehkä sen voisi sanoa jotenkin niin ensimmäinen juttu. Miksikä me näitä kutsutaan? Näitä kamaluuksia, mitä meille sattuu elämässä. Ja nyt on sitten muotia, että niitä kutsutaan traumoiksi. Kohta nyt on kaikki traumoja, menetyksetkin on traumoja. Kurjat tapahtumat, elämä, työttömäksi joutuneen trauma, kaikki on yhtäkkiä traumoja. Ja se on niin kuin laajentunut se trauman käsite. Ja jos rupeaa ajattelemaan, niin eihän se nyt ainoa sana, millä kurja elämän kokemuksia voi. Mä oon kerännyt tähän, sä näet siitä erilaisia synonyymejä. Niitä on aika paljon, vaikea elämän kokemus, kurja juttu, koettelemus, jotkut sanoo koettelemus. Mieti sun työtovereittes kanssa tai opiskelutovereittes kanssa, mitä kaikkia synonyymejä on olemassa vaikeille elämänkokemuksille. Onko pakko käyttää sanaa traumaa? Miksi, jos sä haluat vaihtaa se joskus toiseksi sanaksi, niin mikä olisi sellainen, joka sopisi tähän kurjaan tilanteeseen? Vaikea kausi elämässä, rikos. Jos sä oot joutunut jonkun rikoksen kohtaan, miksi ei puhuta rikoksesta? Miksi pitää puhua traumasta? Sulla on niin paljon mahdollisuuksia, mä en käy niitä nyt tässä läpi, mutta mä heijastan ne tuohon ruutuun, niin voi katsella sitä. Tämä kaikki, mitä me nyt on puhuttu, niin sehän liittyy tähän käsitteeseen resilienssi. Selviytymiskyky, vahvuus, voimakkuus, sisu. Ja tästä resilienssistä mä haluan kertoa yhden tarinan. Tämä liittyy tuonne Israeliin, kun siellä ainakin aikaisemmin oli sitä, että sieltä tuli niitä raketteja sieltä Hamasin puolelta, Gazan puolelta. Ja nämä lapset, jotka kävi koulua, niin ne pelkäsi tietenkin niitä raketteja, kun niitä tuli joka päivä välillä. Ja sitten tuli sireenit, ulvo, niin kuin Suomessakin aikoinaan sodan aikana, ja sitten piti mennä niihin suojiin, niihin maanalaisiin suojiin, niin kuin niitä pakoon. Ja ne koululaiset joutui usein juoksemaan sinne suojiin.
Ja psykologit joutuu miettimään siellä Israelissa, että miten näitä tuetaan, näitä lapsia selviytymään tämmöisestä niin kuin jatkuvasta, toistuvasta traumasta. Ja kiinnittivät huomiota siihen, että isosiskot ja isoveljet näytti selviävän paremmin kuin pikkusiskot ja pikkuveljet. Ja sitten se teoria oli, että se saattoi johtua siitä, että usein se isosisko joutuu ottaa sitä pikkusiskoa tai pikkuveliä, että tule nyt ja älä pelkää ja mennään tonne ja kaikki hyvin. Niin joutuu ottaa semmoisen niin kuin suojeluroolin nämä isosiskot ja isoveljet näille pienemmille. Ja tämän teorian pohjalta syntyi semmoinen ajatus, mä en tiedä kuka tämän keksi, mutta se oli semmoinen, että jos näille annettaisiin näille lapsille semmoinen koira, siis pehmolellu, se oli semmoinen minun pitkät raajat ja sen sai laittaa ne raajat tänne, niin ne sai siitä jostain, mä en tiedä mistä ne rahat tuli vai valtiolta, mutta joka tapauksessa kaikille lapsille siellä alueella, missä näitä pommeja tuli, niin annettiin oma koira. Ja sanottiin, että tämä koira, tämä Hagi-papi, sen nimi oli Hagi-papi, että pidä huolta siitä, että se pelkää. Ja säs tulee sun, niin kuin se Hagi-papi, ja sä pidät siitä huolta, ja jos tulee jotakin niin kuin, tiedätkö, pelottavaa, niin sä rauhoitat sitä ja annat sille niin kuin tukea ja turvaa. Ja näin ikään kuin jokaisesta lapsesta tuli isosisko tai isoveli. Ja tällä tavalla tuettiin sitä resilienssiä. Se on todettu, että jos sä autat jotain niin kuin toista siinä vaikeassa tilanteessa, niin se jotenkin auttaa sun sitä selviytymistä. Ja nyt me päästään niin kuin juonesta vähän kiinni, että mitä tämä resilienssi on. Se on joku semmoinen kyky ihmisessä selviytyä, ja sitä voidaan ikään kuin vähän vahvistaa erilaisin keinoin. Usein koko väestö joutuu kohtaamaan jotakin tämmöistä, ja silloin meidän ei kannata lähteä mielessä. Me ajattelemme, että jokainen nyt tarvitsee jotakin traumaterapiaa. Se ei ole yksinkertaisesti mahdollista. Meidän täytyy ruveta miettimään, miten me voidaan tukea ihmisten selviytymiskykyä ilman mitään terapiaa. Mitään pahaa tarkoita sanoa terapiasta, mutta kun meillä on väestötason ongelmia, niin silloin me ei voida lähteä jostain terapiamaailmasta niin kuin liikkeelle. Yksi asia, mikä liittyy näihin traumaattisiin kokemuksiin, on tämä, mitä kutsutaan flashbackeiksi. Flashback tarkoittaa, että sulle tulee niin kuin muistokuva, se voi tulla unissa, silloin se on niin kuin painajainen, tai se tulee keskellä päivää, sen laukaisee joku ääni tai joku semmoinen, joka muistuttaa siitä, ja sitten sä joudut niin kuin kokemaan uudestaan sitä sun kamalaa kokemusta. Mä haluaisin flashbackeista sanoa sen verran, että jotta niistä voisi selviytyä niistä flashbackeista, niin ei sekään edellytä, että sun pitää palata siihen traumaan, koska se on alkanut jo se flashback ikään kuin painajaismaisesti elää omaa elämää sun päässäsi, sun mielikuvissasi. Ja sen takia mä oon usein muistuttanut ihmisiä siitä Ollin painajainen tarinasta. Ja mä kerron sen nyt lyhyesti. Se oli siis poika, joka näki painajaista. Se on sellainen kuvakirja, mikä on tehty lapsille. Ja tämä poika kertoo sitten, herää öisin ja vanhemmat joutuu lohduttaa, koska hän näkee esimerkiksi painajaista, että jotkut isot kuorma-autot ajaa häntä takaa. Ja hän pelkää ja herää ja ahdistunut. Sitten kun hän menee mummolle yöksi, niin hän alkaa itkeä. Ja mummo sitten kysyy, että mitä sä itket? Niin tämä Olli sanoo, että hän pelkää, että hän saa niitä painajaisia taas yöllä. Niin mummo sanoo, että eikö sä tiennyt Olli, että painajaisia ei ole olemassakaan? Mulla on painajaisia, sanoo Olli. Niin mummo sanoo, ei, painajaisia ei ole olemassakaan. Kuinka niin? Mulla on. Niin mummo sanoo, kaikilla unilla on onnellinen loppu. Olli, mun unella ei ole. Niin, kun sä herät kesken sen unen. Olli miettii, ja niin mummi ja Olli lähtee miettimään, millä tavalla se uni jatkuisi, jos se jatkuisi. Ja he keksii siinä aivan ihanan lopun, ne hirveät kuorma-autot pysähtyy ja ne hymyilee ne ajajat ja ne tulee kertomaan, me tuotiin sulle lahjoja. 3 kokonaista kuorma-autollista lahjoja.
siinä on niin kuin ne keksii tämmöisen ihan mielikuvitusta tehdyn onnellisen lopun sille painajaiselle. Ja sitten Olli menee nukkumaan ja mummi sanoo, no niin, koita nyt nähdä se loppuun siitä unesta, ettei jää kesken. Onnellisen lopun uni. Niin tietenkin se nukkuu hyvin, eikä sillä ole mitään unia ollenkaan koko yönä. Mutta tässä tarinassa on nyt sitten yksi idea. Ja se idea on, että ei se tarvitse olla painajainen, se voi olla flashbackikin. Jos sä pystyt sun omassa mielikuvituksessa muuttamaan, modifioimaan, ehkä sitä loppua modifioimaan, tai ehkä jollain muulla tavalla modifioimaan, niin täällä oli kerran meillä yksi opiskelija, joka sanoi, että hän on työskennellyt semmoisen asiakkaan kanssa, jolla oli sotaan, kidutukseen liittyviä vakavia traumoja ja siihen liittyviä painajaisia. Ja sitten hän oli kysynyt, että oletko kuullut siitä menetelmästä, miten lapsilla autetaan, jos niillä on painajaisia. Ja tämä sitten, ei hän ole kuullut, niin se on tämmöinen kirja, että siinä on tämmöisiä kuvia, haluatko katsoa? Ja okei, hän katsoo mielellään. Ja sitten hän oli lukenut tämän kirjan, missä on tämä idea ja osannut sitten jotenkin itse käyttää sitä itselleen, itseterapiaa ja päässyt, ainakin oli kertonut, että nyt ne on loppunut ne flashbackit. Ja nyt jos sä mietit, niin se, että jos jollain on jotakin flashbackkejä sinne menneisyyteen liittyen, vaikka olisi miten kamalia mielikuvia, ja jos ne koko ajan tunkee mieleen ja tekee sun olon niin kuin kamalia, niin kuin kummittelee sun mielessä, niin ei se tarkoita välttämättä, että sun täytyy ruveta käymään sitä menneisyyttä läpi ja niin kuin puhumaan niistä kaikista, mitä siellä on tapahtunut. Sä voit myös työstää niitä flashbackkejä ihan kuin omana, voisiko sanoa, ongelmanaan, ja sä voit tavallaan ratkaista tätä flashback-ongelmaa ilman, että sä, voisiko sanoa, työstät sitä traumaa. Ja tässä, mitä mä nyt kerron, niin tässä on niin kuin tavallaan pähkinänkuoressa tämmöinen ratkaisukeskeinen ajattelu, että me ei ehkä tarvita sitä ideaa, mikä on niin populaari, että mennään ikään kuin sinne menneisyyteen. Me voidaan mennä eteenpäin. Ja niin, jos sä ajattelet ratkaisukeskeistä työstä, miten me asetetaan meidän kysymyksiä. Me sanotaan, sulla on ollut vaikeita elämänkokemuksia. Joka tapauksessa, jos sä saat haavan, niin se paraneminen alkaa siitä hetkestä, kun se haava on tullut. Sieltä alta alkaa valkosoluja tulemaan ja verihyytymiä tulee ja sitten se vähitellen paranee. Ja sama psyykkisille tämmöisille kamaluuksille, että kyllä se paranemisprosessi on niin kuin luonto alkaa parantaa. Ja sen takia meidän ensimmäinen kysymys on tietenkin, missä määrin sä oot jo alkanut tästä toipumaan. Toipumisorientaatio. Mehän voidaan tehdä jopa skaala. Ratkaisukeskeisessä terapeutissa osaa aina tehdä skaala 1–10, 0–10. Sä voit jonkunlaisen tämmöisen janan tehdä. Ja sitten sä voit kysyä, missä sä oot menossa sun toipumisprosessissa. Nyt mä en ole kiinnostunut siitä, mitä on tapahtunut. Mä oon kiinnostunut tästä toipumisprosessista. Ja ihminen sanoo, että hän on, en tiedä, 2., 3., 5., 6. Mitä ikinä ihminen vastaan, sä pääset kysymään, mitä toipumista sul on jo tapahtunut? Mitä merkkejä siitä, että sun sielu, sun psyyke on niin kuin lähtenyt tästä parantumaan? Ja kaikki se tieto, mitä siellä on parantumisesta, niin se jo pelkästään, että siitä juttelee, niin se suunnilleen jo lähtee sua viemään eteenpäin. Mutta mikä estää sua sitten kysymästä, että jos sä oot 6, niin miten sä ajattelet sen 7 sitten, että mistä huomaisit, että sä oot 7 ja kuka muu huomaisi sen ja millä tavalla ihmiset reagoisivat siihen. Sä voit tehdä siitä semmoisen ikään kuin toipumisprosessin, jota keskustelua sä voi käydä sun aivan normaaleilla ratkaisukeskeisillä työkaluilla. Ehkä me voitaisiin sanoa se asia näin, että meillä on niin kuin traumafokusoitunut lähestymistapa. Jos sä oot traumafokusoitunut, niin sä haluat tietää, mitä on tapahtunut. Sä haluat, että ihmiset juttelee siitä vaikeasta elämänkokemusta, ne käy läpi sitä, ne työstää sitä vaikeaa elämänkokemusta.
ja ne palauttaa mieleen niitä kokemuksia. Mä näin jonkun semmoisen terapian menetelmän, mikä oli kehitetty VR, virtuaalitodellisuuslasit ja sitten sotatilanteita, kamalia kokeneet ihmiset joutuivat ikään kuin katsomaan sieltä virtuaalitodellisuudesta ja palauttamaan mieleen sen traumaattisen kokemuksen ja sitten ikään kuin uudestaan ja uudestaan, kunnes ne saa sen jotenkin pois sieltä järjestelmästä. Tämä ei ole ratkaisukeskeinen lähestymistapa. Tämä oli joku tämmöinen uusi VR-menetelmä. Mutta meillä on vähän erilainen tyyli, kun meillä on niin kuin oikeastaan kiinnostuttu niistä yksityiskohdista. Et ei se nyt tarkoita, että älä mulle kerro niitä. Me ei kysellä siitä traumasta. Ja voidaan ihan suoraan sanoakin, sun ei tarvitse kertoa mulle. Sä kerrot mulle, mitä sä haluat kertoa ja mitä susta tuntuu hyvältä, mutta mun ei tarvitse tietää kaikki niitä, mitä sulle on käynyt. Mutta mä kyselen sulta sitten muita kysymyksiä. Ja nyt katsotaan, mitä kysymyksiä me kysytään. Nyt me tiedetään jo, että me voidaan kysyä sellaisia kysymyksiä kuin mitä toipumista sulla on jo tapahtunut. Ja me voidaan kysyä, mitä toipumista sä toivot, että sulle tapahtuu jatkossa, mistä sä tiedät, että sä oot kokonaan toipunut tästä. Mikä on sulle merkki, mikä on sun läheisille merkki, mitä se tarkoittaa se toipuminen sulle. Me voidaan tavallaan niin kuin piirtää mielikuvia jostain tämmöisestä toipumisprosessista, nostaa sitä, mitä on jo tapahtunut ja yksityiskohtaistaa sitä, mitä toivotaan, että tulee tapahtumaan. Tyypillistä ratkaisukeskeistä työskentelyä. Me voidaan kyllä palatakin siihen itse traumakokemukseen. Jos ihminen kertoo sitä, mitä hänelle on tapahtunut, niin meillä on ratkaisukeskeisiä kysymyksiä. Me voidaan ruveta kyselemään, miten sä toimit siinä tilanteessa. Mitä sä teit? Ei miltä se tuntui. Kysytään mieluummin, mitä sä teit siinä. Miten sä toimit siinä tilanteessa. Ja tämä toiminta, se on sellainen, mistä me voidaan saada selville jotain semmoista, mitä ihminen teki siinä tilanteessa, mistä hänelle voisi vähän niin kuin se mun tytär, kun se laittoi ne kädet sinne, niin se toiminta, siitä hän sai ikään kuin tunnustusta. Ja ihmiset usein, kun ne kokee vaikeita tilanteita, vaikka olisi mikä auto-onnettomuus tai mikä tahansa, ne usein niin kuin syyttää itseään, että mitä mä tein väärin ja miksi mä tein nyt niin ja mä olin oikein idiootti ja miten hölmöä ja miten häpeällistä. Ja niin kuin tavallaan maalaa negatiivisin värein sen oman toimintansa siinä tilanteessa. Ja terapeutit ja omaiset ja äidit ja isät, me voidaan auttaa ihmisiä niin kuin näkemään, että ne on toiminut fiksusti siinä tilanteessa. Se, mitä sä teit, oli varmasti aika fiksua. Miten sä osasitkin toimia niin fiksusti? Tämmöinen reaktioiden niin kuin positiivinen tulkinta tai näkeminen, että sä oot toiminut viisaasti. Toinen asia, voi usein kysyä, autoitko sä jotain muuta ihmistä siinä tilanteessa, silloin kun tämä tapahtui, tämä kauhe auto-onnettomuus, olit sä auttamassa, sairaus, joku, tuit sä jotain toista ihmistä siinä tilanteessa. Ja sitten kun ihminen, joo, mulla oli siinä, hagipappi, pikkusisko, mutta se voi olla joku toinen, joka joutui siihen samaan rikokseen tai johonkin, ja mä pidin kädestä, mä lohdutin, mä sanoin sitä, mä sanoin, kyllä me tästä selvitä. Jos ihmiset auttoi toinen toisiaan, niin siitä keskusteleminen, pelkästään siitä keskusteleminen niin kuin nostaa sitä tunnetta, että me ollaan niin kuin selviytyjiä, me ollaan toimittu viisaasti tässä, autettu toinen toisiamme. Sekin on hyvä kysymys, sä voit kysyä, oliko joku, joka auttoi sua, siis itse sen tapahtuman aikana. Mun mummi kuunteli mua joka päivä tai mun ystävä oli siellä mun tukena ja mä en olisi selvinnyt koko jutusta ikimaailmassa, ellei muissa ollut sitä kissaa tai koiraa tai mummia tai läheistä ystävää tai pappia tai ketä tahansa. Mutta heti kun sä alat niinku miettiä sitä, ketkä ihmiset sua on auttanut siinä tilanteessa, vaikka olisi ollut mielikuvitus, joskus voi olla mielikuvitus. Mulla oli tämmöinen mielikuvitus, suojelusenkeli, jonka kanssa mä juttelin, joka auttoi mua. Niin se kiitollisuuden tunne, jonka sä tunnet niitä ihmisiä tai olentoja kohtaan, jotka on auttanut sua selviytymään siitä, ne on sellaisia keskustelun aiheita, minkä avulla me voidaan ikään kuin vahvistaa sitä
selviytymistä. No jos näitä voidaan kysyä, niin sitten voidaan tietenkin kysyä, että kuka sua tässä niin kuin sen jälkeen, kenen kanssa olet jutellut näistä asioista, oletko tavannut kohtalotovereita, onko joku tässä vuosien varrella auttanut sua. Kaikki tämmöinen, kuka auttoi ketä ja millä tavalla toi auttoi sua ja millä tavalla sä oot auttanut keskustelu tämmöisestä tuesta ja auttamisesta vahvistaa sitä ihmisen selviytymistä. Viehättävä tarina vaikeasta traumasta. Mä luin sen tuosta Networker-lehdestä, joka on tämmöinen psykoterapeuttien magazine, ei tieteellinen lehti, vaan tämmöinen niin kuin aikakauslehti, amerikkalainen. Ja siinä oli semmoinen terapeutti, joka kertoi siitä, kuinka hän oli auttanut yhtä tyttöä, joka oli joutunut siis tämmöiseen niin kuin kidnappauksen kohteeksi. Siinä oli tämmöinen raiskaaja, joka oli pitänyt häntä vankina siellä jossain, tiedätkö, opiskelijoiden dormitoriossa. Ja sitten tämä tyttö oli sitten kertonut siitä, miten se oli niin kuin selviytynyt loppuun. Se oli ensin ollut siellä niin kuin vuorokauden tai jotain vankina. Ja sitten se tyttö oli ottanut jotain, tiedätkö, mehua tai jotain sen äijän niin kuin naamaan, heittänyt sen mehua. Äijä oli mennyt pesemään sitten niitä silmiään tai naamaansa. Ja sillä hän oli karannut sieltä. Hän oli päässyt pakoon sieltä, missä hän oli kidnappattu. Ja hän oli alasti juossut siellä käytävillä. Ja ihmiset oli tullut auttamaan ja laittanut hänelle jotain vaatetta päälle tai jotain. Ja sitten hän oli selviytynyt siitä. Tarinalla oli onnellinen loppu. Ja se oli kamala tarina. Mutta terapeutin kanssa jostain syystä ne oli hoksannut, että kannattaako meidän tätä kamalaa käsitellä niinkään paljon, jos me puhuttaisikin vähän enemmän tästä, miten se loppu oli. Se loppu oli niin mahtava selviytymistarina, että mitä enemmän sitä niin kuin, mehut naamalle ja pako alasti käytävälle ja se selviytyminen siitä lopusta. Ja usein näihin erilaisiin kamaliin asioihin voi liittyä joku tämmöinen suht onnellinen tai helpotus tai joku tämmöinen loppu. Se on semmoinen, mistä kannattaa jutella. Nyt ehkä huomaa, että kyllä niitä on niitä aiheita, mitä me voidaan ihmisten kanssa käydä läpi. Ja mä laitan siihen semmoisen kuvan, mistä näkyy enemmänkin näitä aiheita, että mä en nyt tässä luennossa ikään kuin kaikkia käy läpi, mutta mä kerron, että me ollaan täällä Lyhytterapiainstituutissa sitten ihmisten avuksi tehty tämmöinen työkalu, missä on just tämmöisiä kysymyksiä. Ja näitä on runsais määrä näitä erilaisia kysymyksiä, ja sä voit tavallaan niin kuin tehdä hyvän keskustelun, koska sä katsot tästä ja sä saat kysymyksen, vastaavat kokemukset, niin mähän voisin vähän kysellä, että onko sulla ollut jotain sinne päinkään hirveitä tapahtunut aikaisemmin. Esimerkiksi kun ihmisillä on menetyksiä, niin totta kai sä voit kysyä, että onko sulla aikaisempia menetyksiä elämässä, miten sä oot niistä selvinnyt. Ja se palautuu ikään kuin mieleen ne aikaisemmat selviytymiskeinot. Silloin, jos on muuten menetyksiä, niin mikään ei estä meitä terapeutteja myös kysymästä, että miten tämä henkilö, jonka sä oot menettänyt, oletaan, että se on vaikka sun isoäiti, rakas isoäiti, ja sulla on nyt vaikeuksia elämässä, niin ratkaisukeskeinen terapeutti varmaan mielellään kysyy, että miten sä ajattelet, että sun isoäiti tukisi sua tällä hetkellä, jos hänen olisi mahdollista osallistua tähän keskusteluun, tai jos sieltä saisit jonkun viestin tai jotain, niin mikä se viesti olisi. Että se menetys, voisiko sanoa ratkaisukeskeisestä näkökulmasta, ei ole sillä tavalla niin kuin lopullinen menetys, vaan tämä menetetty ihminen edelleen voi toimia sun tukihenkilönä tai sun kannustajana tai sun rohkaisijana, tietenkin mielikuvituksessa. Ja sellaisetkin kysymykset voi olla tosi hyviä, että millä tavalla sä luulet, että jos sun isä olisi elossa, mitä se sanoisi sulle ja millä tavalla se kannustaisi sua tai millä tavalla se haluaisi sua auttaa tässä tilanteessa eteenpäin. Ja mikä ilahduttaisi sun edesmennyttä isää, jos hän niin kuin kuulisi tai voisi tietää, että sä oot mennyt eteenpäin. Viimeisenä mainitsen vielä tämän
Posttraumaattinen kasvu, hieno sana kaikkien tuntemalle ilmiölle, että vaikeistakin elämän kokemuksista voi jotenkin henkisesti kasvaa, jos näin voi sanoa, mutta se on semmoinen asia, minkä ihmiset sanoo. Me ei voida terapeutteina sitä niin kuin tuputtaa sitä ajatusta kenellekään, mutta me voidaan arvostaa sitä ja me voidaan ihmisten kanssa jutella vähän siitä. Ja jos ne itse, varsinkin jos ne itse ottaa sen puheeksi, niin me voidaan jutella siitä, että miten vaikeatkin elämän kokemukset voi jotenkin kasvattaa meitä. Tai en tiedä, ei nyt voi sanoa, että meistä tulee hienompia ihmisiä, mutta arvomaailmaa voi muuttaa ja meillä voi tulla niinku semmoisia toisenlaisia ajatuksia elämästä ja ehkä oppia arvostamaan, jos ei muuta, niin oppia arvostamaan terveyttä tai elämää paremmin. Ja sen tyyppinen keskustelu sopii hirveän hyvin tähän ratkaisukeskeiseen traumaterapiaan, jos niin voi sanoa. Ja kun mä joskus, varsinkin kun ollaan pienemmissä porukoissa, niin ollaan juteltu myös siitä, miten huumori, joskus vähän niin kuin musta huumori, voi auttaa. Ja usein ihmiset, vaikka ne olisi tapahtunut mitään hirveätä kamalaa tahansa, niin ne voi löytää sieltä jonkun semmoisen ironisen tai hullun, oudon jutun, mille voi vähän nauraa. Ja jos sä vähänkin voit nauraa johonkin, ei tietenkään itse traumaan, mutta johonkin siinä niin kuin ympärillä olevaan, jos sä löydät siitä jotakin koomista tai hullunkurista tai ironista, niin sekin on sellainen keskustelu, joka tietyllä, miten sanotaan, pieteetillä voi hyvinkin auttaa ihmisiä eteenpäin. Ehkä tästä tuli nyt semmoinen mielikuva siitä, että mitä kaikkea tämä tämmöinen, voisiko sanoa, ratkaisukeskeinen traumaterapia on. Se ei ole traumaterapiaa, se on selviytymisterapia.